Nyt siirrämme lähetyksen tässä Sakarin oppaille Siriuksesta, erästä niistä 12 kollektiivista, jotka toimivat läheisesti ihmisten kanssa ja ovat jo auttaneet ihmiskuntaa hyvin pitkään kehittymään henkisinä olentona tällä maaplaneetan päällä. He palvelevat aina valolla ja rakkaudella. Siirrämme nyt lähetyksen heille. Iltaa, rakkaat valotyöntekijät, me ketkä nyt Sakarin kautta tumme viestejä, edustamme siriuslaista 12 kollektiivia, erästä niistä kollektiivista, ketkä todellakin tekevät läheistä työtä ihmiskunnan kanssa. Me täältä katsomme valoaluksiltamme, miten asiat siellä etenevät ja olemme jo pitkään monitoroineet tilannetta maan päällä. Nyt tässä hetkessä, kun tuomme teille viestejä, me myös tuomme tähän sellaista parantavaa energiaa, joka auttaa teitä jokaista päästämään irti hyvin hienovaraisella tavalla siitä vanhasta itsestä. Tämä keskuskristalli, tämä keskustuli, joka tähän keskelle on luotu, se edustaa sellaista sinisen veljeskunnan energiaa, sinisen siriuslaisen veljeskunnan energiaa, teknologiaa, jonka olemme henkisellä tasolla täydellistäneet jo useiden, sanotaanko teidän näkökulmastanne vuosimiljoonien ajan. Sellaista teknologiaa, joka auttaa teitä jokaista henkisellä tasolla päästämään irti sellaista, mikä ei enää palvele. Me voimme nyt sen tähän asentaa, kun olette niitä valinneet yhdessä tulla tänne toimimaan tällä tavalla, rakkaat valotyöntekijät. Ja me tässä autamme tätä energiaa siirtymään teidän kehostanne, mikä ei enää teitä palvele. Teillä voi tuntua siellä sellaista, että lähtee hyvin hienovaraisia säikeitä kehosta eteenpäin. Voi lähteä myös raskaampaa energiaa. Jos tuntuu, että lähtee sieltä hyvinkin paljon tässä hetkessä nyt raskasta energiaa, voitte sille sanoa, että kiitos, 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 minä rakastan sinua, on aikasi mennä. Kiitos, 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 että olit kanssani, minä rakastan sinua, on aikasi mennä. Kiitos, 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 että olit kanssani, on aikasi mennä, minä rakastan sinua. Tällä tavalla päästätte irti asioista, niin kuin elämässänikin on hyvä päästä asioista irti. On hyvä sanoa niille, että minä rakastan teitä, on aikasi mennä, kiitos, kiitos, kiitos. Eikä jäädä sillä tavalla enää kiinni asioihin, jos tuntuu siltä. Tällaista neuvoa tuomme nyt teidän elämäänne tässä vaiheessa myös, että saattaa olla, että tämä energia, joka nyt tänne tulee, nostattaa sellaisen muutosprosessin jokaisessa teissä, että saattaa olla, että vanhat ystävät katoavat ympäriltänne. Voi tulla tilanteita, missä päädytte konflikteihin tai teidän näkökulmanne eivät enää kohtaa. Tiedätkää myös, että moni teistä käy nyt vahvaa transformaatioprosessia, jolloin se vanha, jopa negatiivinen puoli voi tulla pintaan, jotta se kohdattaisiin. Näissä kannustaisin myös tuntuu siltä, että tämä ei palvele minua, että sanoisitte hei hei, kiitos, kiitos, minä rakastan sinua, aikasi mennä. Lempeästi kommunikoida se, että minä en tällaista nyt tarvitse enää elämääni, mutta tiedostan sinun olemassaolosi kyllä rakkaudella ja lempeydellä, on aikasi mennä nyt elämästäni eteenpäin. Tällä tavalla autatte nyt itseänne löytämään sitä kalibrointia omassa elämässänne, katkomalla siteitä niihin vanhoihin yhteyksiin, mitkä eivät välttämättä enää palvele juuri tässä hetkessä. Nyt voi olla todellakin niin, että monella tulee myös niin vahvat prosessit käyntiin, että voi olla hyvä hieman jopa myös vetäytyä ihmissuhteista tässä hetkessä, jotta voi mennä katsomaan sisälle, mitä siellä sisällä tapahtuu. Ja todellakin me jatkamme tätä työskentelyä tässä teidän kanssanne jatkuvasti, kun tuomme tätä viestiä. On hyvä ja on hienoa, että olette tällä tavalla tietoisesti tulleet yhteen. Olemme siitä hyvin iloisia, että näytätte halukkuutta mennä eteenpäin polullanne. Ihmiskunnan polku on nyt kysymysmerkin edessä vielä sillä tavalla, että valitsetteko mennä eteenpäin. Teidän jalkanne saattaa olla toinen jalka mudassa ja toinen ikään kuin valossa leijumassa. Saattaa tulla sellaisia tilanteita nyt elämässä eteen, missä kohtaatte vanhaa itseänne. Toinen jalka vanhassa itsessä, uusi jalka siinä uudessa, jonka koette, että se olisi jo tänne tulossa ja olisi tänne mahdollistumassa. Voi tulla sellaisia tilanteita, missä hämmentää, että miksi minulla tulee tämä ajatus nyt taas pintaan. Minähän koin tämän 10 vuotta sitten tämän tilanteen, 5 vuotta sitten, 8 vuotta sitten. Minähän kävin tämän tilanteen läpi, miksi minun taas pitää prosessoida tätä samaa asiaa. Mutta nyt katsotte niin vahvalla tavalla sitä polkunne valintaa, että ne asiat tulevat vielä kohdattavaksi, jos ette ole aivan täysin satavarmoja vielä siitä, että olenko minä valinnut sen uuden itsen. Näissä tilanteissa kannustaisimme nyt sitten vain maadoittumaan, hiljentymään niissä hetkissä, jos tuntuu, että hämmentää tai tuntuu, että miksi minulla on taas tämä ajatus, minähän käsittelin tämän jo. Niin niissä hetkissä suosittelen vain hiljentymään, hieman hidastamaan tahtia, katsomaan, ahaa, tämä en ole minä, tämä on se vanha minä. Voin tässä hetkessä valita sen uuden itsen.
Se voi vielä kutsua vahvasti ne vanhat tavat, vanhat asiat, vanhat tottumukset, vanhat myös tietynlaiset kyvyt, joita teille on saattanut kehittyä. Nekin saattavat nyt tippua teiltä jonkinlaiset kyvyt elämästänne pois, mitä olette kehittäneet. On tehtävä tilaa uudelle, on rajoittava tilaa uudelle. Myös ammatillisissa tilanteissa saattaa olla, että vanhat työkaverit, työpositiot tai tehtävät eivät enää kiinnosta, eivätkä kutsu. On raivattava tilaa uudelle nyt. Voitte siinä hetkessä tietoisesti puhua ääneen, että minä valitsen nyt toimia uudella tavalla. Minä valitsen nyt astua kevyemmällä askeleella. Minä valitsen nyt tietoisesti ohjelmoida itseni uudelleen. Se ei välttämättä ole helppoa jokaisessa tilanteessa. Voi olla, että se vanha kutsuu hyvinkin vahvasti nyt tällä hetkellä vielä reflektoimaan sitä, että olenko minä nyt valinnut todellakin uuden. Voi olla, että se tulee ihan naamalla jopa sillä tavalla vetämään teitä siihen vanhaan, että hei, mitäs jos vielä kerran mentäisiin tähän suuntaan. Mutta näissä tilanteissa kannustaisimme nyt pysymään vahvana, kärsivällisenä, tietoisena siitä, että muutosprosessi vaatii myös tietoista päättämistä, että muuttuu. Mikään ei muutu, jos ei päätä mennä uuteen tilanteeseen, uuteen itseen. On helppoa vain vanhaan mennä, jos sen valitsee. Mutta tässä hetkessä ei enää tue tämä energia sitä. Voitte huomata, että menette askeleen taaksepäin ja se tuntuukin niin pahalta, että on pakko valita nyt se uusi tie. Tällä tavalla kannustaisimme teitä niissä tilanteissa puhumaan ääneen sen minkä tahansa lupauksen olette itsellenne tehneet kirkkaassa tilassa. Siinä tilassa, kun olette huomanneet, että tämä ei enää toimi. Kannustaisin sitä toistamaan ikään kuin mantraa elämässänne nyt. Toistamaan jopa joka aamu, vaikka tänään minä valitsen uuden minän. Tänään minä valitsen toimia tällä tavalla, kun itselleni lupasin siinä kirkkauden hetkessä. Nyt teille tulee latauksia ja kirkkaita hetkiä, missä näette selkeästi, miten teidän uusi itse tänne voi tulla ankkuroitumaan. Kannustaisimme muistamaan nämä hetket, vaikka kirjoittamaan ylös, pistämään johonkin teille muistutuksen siitä. Ehkä vaikka ankkuroimaan se johonkin lauluun tai johonkin kappaleeseen, mitä kuuntelette, niin voitte muistuttaa itseänne, ahaa, tämän minä lupasin itselleni. Tämän kappaleen kautta voin muistaa tämän lupauksen itselleni. Tällä tavalla voitte helposti soittaa vaikka tätä kappaletta. Tämä on nyt tämmöinen yksinkertainen vinkki. Voitte myös kirjoittaa sen ylös, mutta musiikki voi olla hyvä keino auttaa ankkuroimaan uusi muutos tänne. Ja näissä hetkissä kannustamme sanomaan ääneen sen, nyt minä valitsen tämän uuden. Minä valitsen olla kirkas, minä valitsen olla puhdas, minä valitsen olla rauhallinen, resonoiva. Mikä tahansa teidän elämässä on ollut ennen haaste. Nyt teillä on tilaisuus muuttaa sen seuraavan 2 kuukauden aikana eritoten. Kannustaisimme nyt eritoten 2 kuukauden aikana nyt muistamaan tämän uuden energian sisääntulon ja sen, että teidän sanoillanne, intentioillanne asennatte sen kehoihinne. Teillä on suuri mahdollisuus löytää se oma itse, jonka olette nähneet sisällänne jo pitkään. Tähän me nyt kannustaisimme teitä menemään hyvin tietoisesti ja myös tietoisesti siitä, että muu maailma nyt ympärillä saattaa koittaa hidastaa sitä. Mutta teidän tulee nyt ja on hyvä edullista valita, että minä toimin sisäisestä ohjeistuksesta. Minä en kuuntele nyt tätä ulkoista ohjelmointia, minä valitsen sisäisen ohjeistuksen, joka vie minut perille sinne, mihin minä tunnen meneväni ja missä minä olen jo. Niin, te olette se jo versio itsestäni, joka on tänne tulossa. Te olette se versio jo itsestäni, joka on tänne tulossa. Se on jo teissä sisällä se versio itsestänne, jonka te koette tänne olevan tulossa. Näin te voitte valita se joka päivä sen tietoisesti, että minä valitsen maadoittaa sen tähän kehoon, sen version itsestäni, tekemällä tietoisesti työtä sen kanssa. Näin te autatte myös kollektiivia valitsemaan uuden polun hyvin vahvasti. Teillä jokaisella valopolun kulkijalla on hyvin vahva vaikutus siihen, miten tämä maan verkko muodostuu. Tämä maan valoverkko vahvistuu myös sen kautta, kun te itse valitsette valita omaa polkuanne. Tästä me myös muistutamme, että nyt on hyvä välttää sellaista taistelua tai taisteluenergiaa lähtemistä. Maailma nyt koittaa teitä vielä kammita siihen, jotta se voisi ottaa teidän energianne käyttöön. Ottakaa oma energianne käyttöön, pistäkää se sellaiseen, mikä auttaa teitä, mikä tuo teille valoa, mikä tuo teille rakkautta, mikä tuo teille iloa. Jopa aktiivisesti välttäkää sitä, että astuisitte semmoiseen taisteluenergiaan. Se ei nyt palvele yhtään sitä ja sillä teidän energianne vain otetaan käyttöön, hyötykäyttöön ja tällöin menetätte mahdollisesti oman elämänne hallinnan hetkeksi, jos tällaiseen energiaan lähdette. Siitä me nyt muistuttaisimme. On hyvä valita se energia, missä otatte hallinnan elämään ja tietoisesti luotte uutta polkua itselleni. Tällä tavalla pystytte kanavoimaan kaiken sen energian, mikä teillä on, sen uuden luomiseen, sen sijaan, että taistelisitte vanhaa vastaan. Tästä me nyt muistuttaisimme.
Me olemme siriuslaiset. Valo meidän aina valolla rakkaudella. Olemme iloisia siitä, saamme tällä tavalla tehdä työtä kanssanne suoraan.